Tässä tulevaisuuden tutkija Jukka Nieminen, matkapäiväkirja. Nyt saapunut vuoteen 2160. Paikalla, jossa seison, pitäisi olla kaupungin puisto. Täällä ei ollut luultavasti ihmisiä yli 100 vuoteen. Unohdin sanoa, että minulla on vain 59 minuuttia aikaa, ennen kuin palauti heittää minut takaisin menneisyyteen. Joten nyt on aika pistää töpinäksi ja koittaa löytää kaupunki. Kyllä tää on ikimetsä. Ei täällä ole ihmisestä jälkeäkään. Vaikka vaan muutaman sadan metrin päässä pitäisi olla iso kauppakeskus, jota kohti on nyt matkalla. Täällä on jotakin isoja eläimiä, jonka ääni on täysin tuntematon. Lienee ehkä viisaampaa, ettei hankkiudu tuttavuuksiin. Tietysti ne voi olla vaan hyvän tahtoisia kasvissyöjiä. Mun pitäisi nyt olla kauppakadulla. Mä oon nyt saapunut kaupungin vilkkaaman ostoskeskuksen kohdalle. Tai mitä siitä nyt jäljellä on. Katto täällä on ainakin vielä jäljellä. Siinä on joku onnettoman luut. On melko selvää, mitä täällä on tapahtunut. Lopputulos on aika masentava. On tapahtunut jokin nopea, tuhosa, äkillinen isku, joka on halvaannuttanut koko sivilisaation yhdellä vetäsyllä. Löytyneistä luista päätellen ihmiset ei ehtineet suojautumaan siltä, mikä heille on tullut. Tuskin kukaan on edes selviytynyt. En tiedä. Tiedän vaan sen, että jos ei tätä vastausta keksi, mikä tän on aiheuttanut, me katsellaan omaa tulevaisuutta. Jokin tällainen tulee meitä kohtaamaan. Otan sanani takaisin. Täällä on teltta. Se tietää sitä, että joku on selviytynyt. Muuten se teltta ei olisi tänne tullut. Palaan tutkiin sitä. Täällähän on kirja. Oudoksi tätä ei tee ainoastaan se, että tää on näin hyvä kuntoinen. Vaan se, että tässähän on mun oma nimeni päällä. Tän täytyy olla niin, että mä kykenen selvittämään tämän tuhon syy. Ja mä tuun kirjoittamaan tämän kirjan varoittaakseni, mitä tulee tapahtumaan. Suomalaisten tuho 10 000 ennen ajanlaskua vihjaa siihen, että tämä sama tuho on tapahtunut joskus aiemminkin. Ja kuka tämän kirjan on hankkinutkaan,
on ottanut sen tiedot näköjään onkeensa ja pystynyt pelastautumaan sen avulla, koska hän on tiennyt mitä on tapahtumassa. Siinä on ainakin hyvä syy ostaa tämä kirja. On muuten aika pätevää tekstiä. Hiljaa siellä.